Oikein mukava perjantaita taas ja olisi aika summata viikon tapahtumia yhteen. Tällä viikolla onkin ollut taas aikamoista vilinää ja vilskettä. Kehysriihi lähenee ja keskustelu eduskunnassakin on ollut vähintäänkin räväkkää. Sen lisäksi, että viime viikolla myös julkaistettiin meidän kuntavaaliohjelma ja myöskin sitten alkuviikosta meidän uuden kasvun ohjelma, kuinka ulos tästä koronasta ja miltä koronan jälkeinen elämä sosiaalidemokraattisin silmin näyttää. Kannattaa katsoa ne ohjelmat, jos et ole niihin vielä perehtynyt. Sen lisäksi pääsin itse nyt keskustelemaan muusikoiden kanssa. Kiitos aktiivisuudesta. Jännät on nämä tiet, miten sitten saadaan kontakteja, että kohdataan toinen toisiamme, mutta oli taas yksi asia itselleni, mihin en ollut aikaisemmin tutustunut. Lähipiirissä ei ole muusikkoja, niin ei ole tällaista tietoiskua minulle tullut. Ja täytyy sanoa, että sen verran jäi korva taakse ja mietityttämään, että nyt tämän viikon aikana ollaan sitten mietitty muun muassa minun avustaja kanssa, että miten tätä asiaa voitaisiin viedä eteenpäin. Ymmärrän, että kulttuuritapahtuma-alalla on varsin suuri hätä ja keskustelu käyvää koko ajan myös meidän puolueen piirissä, niin kuin meidän puoluevaltuutetut kannanotossaan totesi. No sitten tällä viikolla on myös keskusteltu jälleen kerran näistä työmarkkinakysymyksistä. Keskiviikkona tuli myös minun oma kannanotto aiheeseen ulos, kun tuli julki, että nämä työryhmät, työantaja- ja työntekijäpuoli ei pystynyt tästä paikallisesta sopimisesta esittämään yhteisesti mitään, ja sitä on nyt sitten taas muutama päivä tätä keskustelua vellottu. Oikeastaan minä itse ajattelen sen niin, että vaikka tässä kaikennäköisiä heittoja on ollut, niin haluan tässäkin nyt avata sen verran tätä omaa näkemystäni, että kaikista tärkein asia, mitä Suomessa voi olla, niin on siis turvallisuus ja vakaus. Silloin kun Suomi on vakaa ja turvallinen, täällä myös pystytään tekemään suunnitelmia tulevaisuuteen. Ja silloin kun voidaan tehdä suunnitelmia tulevaisuuteen, niin silloin myös on sitä tulevaisuuden näkymää. Tämä koskee ihan samalla tavalla yrityksiä, jotka haluaa investoida. He tarvitsevat tulevaisuusnäkymää, he tarvitsevat takeet siitä, että Suomi on tulevaisuudessakin vakaa ja turvallinen maa. Ja samalla tavalla se vaikuttaa myös työntekijään ja siihen, että hänellä on mahdollisuus suunnitella omaa elämäänsä eteenpäin, miettiä ehkä sitä asuntolainaa tai autolainaa, mitä sitten siinä elämäntilanteessa tarviikin ja mahdollistaa sitä omaa elämäänsä. Ja näiden kahden asian yhteensovittaminen on nyt todella tärkeää ja se, että tätä luottamusta saadaan rakennettua. Ja kun meillä on olemassa järjestelmä, tämän kaltainen järjestelmä, niin kuin nyt tämä meidän sopimusjärjestelmä, jos tätä ruvetaan purkamaan yksipuolisesti, niin silloin se ei ole luottamusta lisäävä elementti. Ja silloin tähän alkuperäiseen tavoitteeseen, josta kerroin, niin ei päästä. Ja tämä on minun mielestä ehkä se suurin rakenteellinen asia tässä ja se, että miten tästä voidaan edetä eteenpäin. Niin kuin minä olen todennut monta kertaa aikaisemmin, paikallista sopimista pystytään nyt tekemään niin valtavan paljon, että jos siihen on osaamista ja halua, niin se on kyllä mahdollista. Mutta oikeastaan näillä ajatuksilla, eli tapahtuman muusikoiden toimeentulo ja työllisyystilanne oli tällä viikolla se ykkösjuttu, yhdessä tämän yleisen työmarkkinatilanteen kanssa, ja nämäkin iloisesti sain kytkettyä yhteen. Ei muuta kuin oikein mukavaa viikonloppua teille kaikille, mukavaa kevään odotusta, ja innokkaimmat voi varmaan ruveta virittämään itteensä vappuun. Hei! Ja jos olet kiinnostunut kuntavaaleista, niin on rohkeasti yhteydessä.